automatic. Camera that doesn't focus anyway, so you have to, you shouldn't be closer than 1.5 meters, but it's very far behind whatever you can. So I have to get. You can maybe take one just from us and count our. Se valotus ei mitään tommosia voi. Siinä ei oo mitään. Okei. Mä oon saanut, ja se on kauhean huono. Mä oon no niin, valo. Siis teidän täytyy olla tässä. Vaikka se on valo vasta. Ei se on valo. Sivuvalo, kyllä se. Ihan ja nimenomaanhan se ei ole. You get the out of the sun. But I want one from the side about the carpet. Yes, yes. Se olisi ihanaa, kato. Mä voisin keskittyä siihen. Sen kirjoittamiseen. Missä välissä sä keskityt sen kirjoittamiseen? Huomenna aamulla sitten. Mut sun on tämmöisiä työonnistus käymään. Sen jälkeen. No siinä ei paljon jää. No ehkä. Mä voisin kuunnella no, nyt sen. No niin, jos mä katon sen, niin mä voin sillä aikaa tehdä. Niin kun. Ei kun, juttu on se, että se on muuten täysin valmis, koko juttu. Mutta tota, mun pitää nyt sovittaa ne Pentin repliikit siihen. No minä voin sovittaa. Se on kauhean lyhyt. Se sopii. Sopii mulle aivan hyvin. Nimittäin kun mä oon luonut haastattelujutun, niin mä voin laittaa siis aivan tavallista näyttelyarviota, mitä se tällä hetkellä on. Mm. Oletko sä tehnyt semmosen? On. Kuvittelen vaan, että mä ajattelin, että mä en ikinä kerrota mitään näyttelyä. Arvioita, mutta kyllä tämä menee ihan siihen. The body. Mm-hmm. Bienvenida a nuestro lugar sagrado, Juan. Gracias. Gracias, gracias por traernos, Juan. Tú me llevaste el tuyo y yo te. Ya. Se ve como así, mira todos. ¿Se parece un poco al tuyo allá? Sí. Thank you.
Thank you.